Lauhanvuoren huipun paljastuessa jään alta noin 10 500 vuotta sitten sijaitsivat alueet, joihin myöhemmin kehittyi soita, vielä syvällä veden alla. Soistuminen alkoi, kun manner jää perääntyi. Vedenpinta laski ja merestä kohosi yhä enemmän maata. Soistumisen edellytyksenä on ollut esimerkiksi se, että sadanta on ollut haihduntaa suurempaa. Kauhanevalla soistuminen lienee alkanut noin 9000 vuotta sitten kahdesta kosteasta maaston painanteesta, joista on löydetty myös järvisedimenttejä. Kun sadanta on sopivaa ja haihdunta pientä, ei kasviaines kykene hajoamaan täydellisesti, vaan muodostuu turvetta. Turvepatja kasvaa vähitellen alueen soistuessa ja lopulta syntyy aapasuo. Aapasuo koostuu pääosin saraturpeista, jotka saavat ravinteita ympäröivästä mineraalimaasta. Suon pohjalla on kytjaa, eli pohjamutaa. Aapasoiden pintakuvio on päinvastainen kuin kohosoilla, eli keskikohta on reunoja alempana. Tyypillinen aapasuo on avosuo, jonka keskellä on nevaa tai lettoa, jota kohti vesi virtaa. Keskustan nevoilla on märkiä rimpiä ja kuivia jänteitä. Aapasuot ovat luonteeltaan minerotrofisia, eli ravinteita tulee ympäröivästä mineraalimaasta. Turvepatjan kasvettua riittävästi paksuutta eivät sarojen juuret enää ylety saamaan ravinteita ympäröivästä mineraalimaasta. Silloin rahkasammalet levittäytyvät alueelle, sillä ne selviävät niukemmissa olosuhteissa. Keidas, eli kohosuon tasanne, on usein nevaa, ja keskustaa ympäröi reunaluisu, joka on kuivahkoa rämettä. Keidassuon keskusosa on saderavinteiden varassa, mutta laidoilla mukaan voi tulla ravinteita myös kivennäismaasta. Keskusosa on lisäksi ympäristöään korkeammalla. Kauhanevalla on kaksi pääsuotyyppiä, kohosuota ja aapasuota, joiden kesken suoala jakaantuu jokseenkin tasaisesti. Kohosuot voidaan jaotella tarkemmin konsentrisiksi ja eksentrisiksi kohosoiksi. Konsentrisilla soilla selänteet ja avovedet kiertävät korkeinta kohtaa kehämäisesti. Niillä on selvä kuvio, joka käsittää suuria vesialtaita sekä alle metrin korkuisia mättäitä. Eksentristen soiden selänteet puolestaan ovat melko matalia, 20-30 cm, ja niiden kuviointi on kohtisuorassa veden virtaussuuntaan nähden.